Päivää. Niin. Niinpä niin. Oiskohan teillä tätä kappaletta? Nyt just unohtu. Se on tää. No. Muistuisiko se sävel mieleen ja sitten vähän hyräilisitte sitä alkua? Niin. Se. Mentäs vähän. Se menee jotenkin tällä, että... Minä ja sinä linja-autossa, minä ja sinä autiotalossa, sinä ja minä markkinoilla. Eiku, minä ja sinä linja-autossa. Joo, hetkinen. Sattuiskohan se olemaan tää? Minä ja sinä linja-autossa, minä ja sinä autiotalossa, sinä ja minä markkinoilla. Eiku, minä ja sinä linja-autossa. Joo, tää se on tämä halu. Mä oon aina halunnut tätä. Kiitos. Laittakaa tili.